Tervetuloa venyttelemään ja rentoutumaan kanssamme. Tällä kertaa tehdään kahden hengen kesken tämä harjoitus. Ja Leeni on tässä mun apuna, mallina. Ja Leeni ei ihan loppuun saakka edes tiedä, mitä kaikkea on tulossa ja kertoo sitten, miltä se tuntuu. Keskitytään lähinnä sisäreiteen ja takareiteen, niiden venytyksiin, mutta venytys tuntuu hyvin myöskin selässä ja apuvälineeksi tarvitaan matto ja sitten pallo tuonne niskan taakse sille, joka tehostaa toisen venytystä. Loppuun tehdään hyvä rentoutusharjoitus. Lähdetään siitä, että alkuasentona Leenillä on haaraistunta ja sä voit ottaa sen verran auki siinä jalat, mikä hyvältä tuntuu. Lähden nojaamaan eteenpäin, päästä niska rennoksi ja lähdetään tekemään lisätehoa tähän liikkeeseen viemällä painoa tänne ihan alaselkään. Mä tuun kyykyssä istumaan Leenin taakse. Aivan sinne Leenin vierelle kallistain painollani. Ja miltä se tuntuu tällä hetkellä? Oikein mukavalta. Lämmittää. Joo, ja sitten vähän tehostaa kuitenkin, mutta ei tänäkään tunnu, että menisi liian voimakkaaksi. Eli mun paino tehostaa nytte venytystä siellä sisäreidessä tällä hetkellä, eikö näin? Joo, ja sitten myöskin tuossa selän puolella. Selän puolella myöskin. Tässä on hyvä avata sille, joka on tehostamassa venytystä, niin varoen siirtää jalat semmoiseen asentoon, että siinä pystyy olemaan. Ja pallon voi laittaa tarvittaessa niskan taakse tukemaan. Ja jatkoon, kun sitä on hetken aikaa harjoitellut, niin siinä saa otettua semmoisen hyvän rintakehän venytyksen ja rintalihasvenytyksen. Tuntuuko, että mä painan liikaa? Ei, se on ihan siinä oikein vielä mukavan puolella. Joo, koska painoa voi siirtää sitten alaspäin, jos tuntuu, että se paino tulee liian rankkana. Sinne ei tarvitse mennä nojaamaan koko matkalta. Kannattaa kysellä parilta, miltä se tuntuu. Ja venytyksessä viipyillään semmoinen puolisen minuuttia ainakin. Muista hengittää. Hengityksessä ulospuhallus auttaa yleensä syventämään sitä venytystä. Hyvä, nyt mä lähden pikkuhiljaa täältä rullaamaan itseäni takaisin ylös. Kämmenet lattiaan ja varoin siirryn ja kerron koko aika sinne parille, että mitä tapahtuu, niin hänkin tietää sitten, ettei tule mitään yllättävää. Noin, pystytkö lähteä, että lähdetään saman tien seuraavaan venytykseen. Tuodaan jalat yhteen ja jatketaan sinne takareiteen niin kuin oli suunnitelmissa ja lähdetään rullaa tässäkin vartalo sinne jalkojen päälle. Ja nyt se yleensä takareiden venytyksessä annetaan ohjeeksi, että se selkä pidetään suorana ja se on vähän haastavakin välillä pitää ihan suorana ja tehostamassa, niin tämä liike voi olla myöskin semmoinen, millä löydät sitä suuntaamista paremmin. Laita Leeni vielä kädet sinne jalkojen ulkopuolelle, ettei ne jalat lähde kiertyä ulospäin. Ja lähdetään taas samalla tavalla tuomaan painoa pikkuhiljaa rankaa myöten, rankaa vasten nojaten. Ja niin kuin huomaat, niin se mun takapuoli tosissaan on melkein samalla tasolla lattiassa kuin Leenillä, mutta pikkusen siellä ilmassa. Mä tuon taas pallon niskan taakse tukemaan. Pallon avulla pystyy siellä, jos on koko ero venyttäjällä ja venytettävällä, niin sitä pystyy pikkusen sitten tasoittamaan. Avataan kädet auki. Käsi ei kannata avata, jos tuntuu, että siellä on vaikea olla tasapainossa tai harjoittelee ensimmäisiä kertoja. Tämä on sitten, kun on vähän aikaa jo kokeillut tätä venytystä. Miltäs nyt tuntuu? Oikein tehokkaalta. Selvästi siis voimakkaampi venytys kuin jos mä itse yksikseni venyttelen. Eli tehostusta saa lisää sillä painolla, mikä täällä tuodaan ja ehkä sinne alaselkäänkin tulee sitä asentoa paremmin. Leenillä on hyvä syvä hengitys, mikä tehostaa sitä venytystä, sen tuntee tässä päällä. Ja tässä kannattaa kertoa, että kun rupeaa tuntuu, että nyt rupeaa riittämään, niin kaverille pikkuhiljaa niin vaihdetaan sieltä sitten taas asentoon. Mä rupean pikkuhiljaa Leenin rullaa itseäni taas täältä pois. Pallo ensin pois ja nikamalta palaudun sinne istumaan. Vaihdetaan sitten sen jälkeen rentoutusosuuteen. Ja rentoutusosuus lähtee niin, että sä saat istua siinä. Ota mikä tahansa istuma-asento, missä sulla on hyvä olla. Mä laitan jalan tänne sun taakse ja sä voisit vähän nojata sitä vasten niin, että tuntuuko sä olisit nojatuolissa, eikö näin? Joo, nyt on ihan hyvä istuma. Sellainen levollinen istuma-asento. Hartiat
päästä rennoksi ja puhalla sieltä. Kämmenet laitetaan sinne hartioiden päälle ja nyt olkapää on luinen osa, sen vieressä siinä on lihasta hartiassa ja ihan semmoinen koko kämmenellinen ote. Lähdetään varoen omalla painolla askeltamaan kämmenen varassa vuorotellen oikealla ja vasemmalla. Oi kun tämä tuntuu tosi hyvälle. Nyt oikeastaan tämän liikkeen ainoat semmoiset kompastuskivet on se, että otat nipistävän otteen, jolloin rentoutusta ei tule. Tai sitten puristat kaulan puolelta, niin silloin se rupeaa tuntua vähän ikävältä. Eli siirrä sormet irti, niin silloin näitä ei kumpaakaan oikeastaan tapahdu. Hidas rauhallinen tahti. Siinä saa vähän heiluun mukana. Ja vielä ravistelu päällä. Oikein rentouttavan tuntunut. No niin. Rentoutus on tärkeää kanssa ja se on yllättävän vaikeaa osata rentoutua. Jännitys-rentoutusharjoitus on yksi tapa, mutta toinen on se, että otat jonkun toisen siihen avuksi. Ja tässä on nyt yksi malliesimerkki. Mukavaa päivänjatkoa.